Tämän päivän tarina on sateinen päivä ja sadepäivän leikit. Pilvet peittävät taivaan ja sade ropisee ikkunoihin. Sanon itselleni, tänään on sadepäivä, mutta voin silti tehdä hauskaa kotona. Ystäväni Mia tulee luokseni ja sanoo, hei! Mitä teemme tänään sisällä? Minä vastaan, hei! Voimme pelata lautapelejä, piirtää ja ehkä tehdä eväitä. Mia hymyilee ja sanoo, se kuulostaa hauskalta. Ensimmäiseksi pelaamme lautapeliä. Minä liikun pelinappulani ja sanon, toivottavasti saan hyvän vuoron. Mia nauraa ja sanoo, kyllä, tämä on hauskaa ja opettavaista. Opin laskemaan nopeammin. Sitten päätämme piirtää kuvia. Minä piirrän talon ja puun, Mia piirtää koiran. Sanon, on mukavaa käyttää luovuutta ja värejä. Mia vastaa, kyllä, opin myös uusia tapoja piirtää hahmoja. Päivän aikana teemme myös pieniä eväitä, kuten voileipiä ja mehua. Sanon, on hauskaa valmistaa ruokaa ja syödä yhdessä. Mia nyökkää ja sanoo, kyllä, tämä tekee päivän erityiseksi ja mukavaksi. Lopuksi katsomme elokuvan sohvalla ja kuuntelemme sateen ääntä ikkunasta. Sanon, tämä sadepäivä on yllättävän hauska ja rauhallinen. Mia vastaa, kyllä, opin nauttimaan hetkestä ja ystävän seurasta. Kotona mietin päivän tapahtumia. Tänään vietimme sadepäivän ystävän kanssa. Pelasimme, piirsimme, teimme eväitä ja nautimme yhdessäolosta. Olen onnellinen ja tyytyväinen. Tarinan loppu. Mutta nähdään seuraava tarinaan.